Lenita Airisto ja kansanedustaja Ingvar S. Melin. Kansanedustaja Saarto. Toimittaja Mortensson. Kansliapäällikkö Tarasti. Taiteilija Birger Kaipiainen. Professori Bo Palmgren. Kansanedustaja Eino Räsänen. Ministeri Tea Viherheimo. Pääjohtaja Saarnio. Pääjohtaja Lappi Seppälä. Pääjohtaja Kähönen. Pääjohtaja Pesonen. Pääjohtaja Perttula. Pääjohtaja Lompola. Pääjohtaja Pihaa. Pääjohtaja Niskala. Pääjohtaja Kaitila. Pääjohtaja Tuuli. Pääjohtaja Jääsalo. Ylijohtaja Vladi Marmo. Osastopäällikkö Parnaala. Pääjohtaja Rekola. Ja pääjohtaja Lindblom. Ja viimeisenä professori L.A. Puntila, ei sentään. Arkkitehti Arne Ervia ja näyttelijätä Rauni Luoma. Konsuli Berner. Kansanedustaja Kulkkinen. Professori Kukkamäki. Kansanedustaja E.J. Paavola. Kansanedustaja kaupunginjohtaja Tuure Salo. Ja nyt ovat kaikki Marjankadun puolelta saapuvat vieraat tulleet tänne valtiosaliin ja osa hajautunut jo eri puolille linnaa. Kuitenkin pääosa jää tänne valtiosaliin odottamaan ja seuraamaan esplanaadin puolelta saapuvien tuloa. Presidenttipari siirtyy vastaanottamaan näitä vieraita, jotka tulevat peilisalin kautta valtiosaliin. Tasavallan presidentin puoliso rouva Sylvi Kekkonen on pukeutunut kuten aina arvokkaan tyylikkäästi tähän itsenäisyysjuhlavastaanottojemme tähän astisista juhlavimpaan. Hänen pukunsa värit ovat jään sininen ja luonnon vaalea, aivan kuin symbolisoiden itsenäisyytemme vuosikymmeniä. Kangas on brokaadia ja se on kudottu Intiassa. Puku on illan eräs eleganteimpia. Ja tässä näkymä valtiosalista. Linnaan jo saapuneet vieraat ovat ryhmittyneet kadettien kunniakujan taakse, josta he voivat seurata peilisalista saapuvia vieraita. Samoin valtiosalin parveke on jo täynnä. Ja nyt presidenttipariikin on valmiina vastaanottamaan ensimmäiset peilisalin kautta saapuvat vieraat. Arkkipiispa Martti Simojoki. Lapuan piispa Eero Lehtinen. Mikkelin piispa Osmo Alaja.
Porvoon piispa Karl Erik Forssell. Kuopion piispa Olavi Kares sai kunniamerkin tänään. Helsingin piispa Aare Lauha. Oulun piispa Karlo Leinonen ja viimeisenä Tampereen piispa Erkki Kansanaho. Suomen ortodoksisen kirkon edustajana arkkipiispa Paavali. Ja roomalaiskatolisen kirkon edustajana piispa Verschuren. Ja nyt Ahvenanmaan edustajat, maakuntapäivien puhemies Thorvald Eriksson, ensimmäinen varapuhemies Eliel Persson, toinen varapuhemies Erik Nurdas ja maaneuvos Gunnar Isaksson. Rouva Linda Tanner, rouva Tyyne Kleemola, rouva Vappu Tuomioja, rouva Anniki Kuuskoski, rouva Margareta Törngren, professori Veli Merikoski. Pankinjohtaja Jukka Rangell. Entinen pääministeri, pääjohtaja V.J. Sukselainen, entinen pääministeri, ministeri Rainer von Wianan. Ja vuorossa maan hallitus pääministeri Rafael Paasion johdolla, opetusministeri Reino Oittinen, ulkoministeri Ahti Karjalainen, oikeusministeri Aarre Simonen, puolustusministeri Sulo Suorttanen, valtiovarainministeri Mauno Koivisto siirtyy Suomen Pankin pääjohtajaksi vuoden vaihteessa, toinen valtiovarainministeri Ele Alenius, kauppa- ja teollisuusministeri Olavi Salonen, maatalousministeri Nestori Kaasalainen, kulkulaitosministeri Leo Suompää, sosiaaliministeri Matti Koivunen, toinen sosiaaliministeri Toivo Saloranta, työministeri Matti Kekkonen, sisäasiaministeri Antero Väyrynen, oikeuskansleri Jaakko Enäjärvi, apulaisoikeuskansleri Reino Lindroos. Ja vuorossa eduskunnan puhemiehistö, eduskunnan puhemies Johannes Virolainen. Ensimmäinen varapuhemies puuttuu, toinen varapuhemies Paavo Aitio. Ja tämän jälkeen on vuorossa diplomaattikunta, joka tuo varsinaista värien loistoa tänne valtiosaliin, Juhani Lehtola. Vanhan perinteen mukaan diplomaattikuntaa johtaa ulkovaltain lähettiläiden esittelijä, protokollapäällikkö Åke Frey. Ja hänen jälkeensä tulee diplomaattikunnan vanhin, Unkarin suurlähettiläs Sándor Kurtán, kaupalaneuvos Astsaalos, lähetystösihteeri Vela Agoston. Tässä Algerian suurlähettiläs Aziz Hasene, hänen asemapaikkansa on Tukholma. Itävallan suurlähettiläs Erich Pichler, lähetystösihteeri Hans Salomon. Bulgarian suurlähettiläs Valko Sivaro, lähetystösihteeri Ivan Jane ja kaupallinen neuvos Mintso Petkov. Tässä Espanjan suurlähettiläs Manuel Viturro sekä lähetystöneuvos José Manuel del Moral. Israelin suurlähettiläs Moshe Avidan ja lähetystösihteeri Efrain Eldar.